need to form a level of resistance. We can see the overtakes. Understood. We saw that. Just focus on the job on hand, mate. Focus on the job on hand. Vettel näkee siinä jotakin typerää ja väärää. En tiedä, itse näin hienon ohituksen, mitä näki Mika Salo. Kyllä, ei mitään valittamista tuossa noin. Itse Vettel blokkasi ensiksi noin, niin Hamilton ohitti ja näytti.